No niin, harvinaisen hyvää iltapäivää. Kello lähentelee 2:30, eli 14:30. Ja kun laivabongareita ollaan, niin reititkin on sen mukaisia. Joni löysi tällaisen oikein mukavan oikopolun. No johan tässä tuli viime viikonloppuna tätäkin harjoiteltua, tätä ylöspäin menemistä. Ei mitään. Kalliolle, Kukkulalle, niin edelleen. Ja sullahan tämmöset oikein hyvät kengätkin tähän hommaan. On. Pitäisikö vielä mennä vähän ylemmäs? Mä ajattelin, tuleeks toi kato toi torni tohon eteen sitten, että mä jään tähän näin, niin mä saan ton... Ei, sä et sit tule. Joo, nyt. No niin. Nyt toiminta alkakoon. No niin, harvinaisen hyvää iltapäivää jälleen kerran. Ja tässä menee nyt tää Viking Linen uusin ylpeys. Viking Grace. Tässä ollaan tosiaan Mariahaminan sataman välittämässä läheisyydessä näillä näköalakalliolla. Ja eipä nyt ainakaan maisemia voi moittia. Keli on mitä parhain tämmönen puolipilvinen. Ja lämpötila semmonen vajaat 20 astetta. Ja tästä ei enää vois päivä parempaan suuntaan muuttua. Ja tuossa takana näkyy noin Viking Gracen polttoainesäiliöt, eli sehän käyttää polttoaineena tätä nesteytettyä maakaasua, eli LNG:tä. Ja sen ansiosta se on hyvin hiljainen. Eipä tässä hirveätä mekkalaa kuulunut, kun se tästä ohi meni. Hei, meidän laiva lähtee, pitäis kiirettä nyt. Tässä alaspäin tullessa on se ongelma, että joutuu koko ajan painaa jarrua. Niin. Kyllä. Ellei sit halua tonne mereen päätyä. Juuri näin. Tätäs. Ja teillä on kalastava. Hyvinhän se sieltä tuli. Kyllä. Joo. Okei. Eli seuraavaksi tässä kävikin niin, että me ei oikein tiedetä, miten toi Rosella tulee satamaan. Tai tiedetään me suunnilleen. Ei uskalla jäädä, tästä on semmonen 10 minuuttia kävelyn matkaa, niin nämä pysähdykset on tosi lyhyitä, niin me ehkä mennään tuohon lähemmäksi terminaalia ja kuvataan sitten Rosellaa siitä, kun se saapuu. Lähdemme Ruotsiin. Kyllä. Teemme pikavisiitin Ruotsiin ja se pikavisiitti kestää semmonen pari tuntia. So, just varje. We'll be right back.
No niin, Maarianhaminassa ollaan nyt tultu tossa semmonen tunti 20 minuuttia ja pitäis sitten siirtyä tuossa takana tulevaan laivaan hetken kuluttua ja se on tuo Viking Linen vanhin laiva, 36-vuotias Rosella. Ja sillä lähdetään hetken kuluttua sitten ylittää tuo Ahvenanmeri tuonne Kapeltsääriin. Se ajaa tuohon samaan laituriin, mitä tuo Amorellakin äsken tuossa käytti. Tässä on jonkunlaisia laiturijärjestelyitä tulee vissiin lähitulevaisuudessa. Täällä on joku laituri remontissa ja vissiin tänne tulee uusikin laituri sitten. Näin mä tuossa ymmärsin. Mutta ei mitään, lähdetään kohta Rosellaan tutustumaan.